Tervetuloa mun uuteen osioon. Kuinka hullu on, että me jaan tämän maapallon 7 miljardin ihmisen kanssa. Ihmisen niin kuin minä. Niin kuin mikä mahdollisuus ja mikä kokemus. Kuinka iso juhla on 7 miljardin ihmisen. Ei voi unohtaa meidän eläinystäviä, koko tietoisuuden kirjoa. Kuinka paljon hyvää me voidaan luoda. Yhdessä ja erikseen. Varsinkin yhdessä. Mä haluan vielä jotenkin palata tuohon ajatukseen. 7 miljardia ihmistä. Ihmistä niin kuin minä. Niillä on oma elämä, tarina, menneisyys, se mitä ne kokee nyt just. Ja unelmat ja haaveet ja toiveet ja tulevaisuus. Niin kuin what? Ja sitten välillä miettii, mun pitää kaikki nyt hoitaa tässä näin itse ja kaikki pitää niin kuin tässä näin saada aikaiseksi. Mutta niin kuin, miksi ton ajatuksen näistä tarvitsisi tulla mulle niin kuin kylään? Mut sit taas on silleen, en mä voi soittaa mun kaverille ja pyytää, että voit sä tulla tekemään mun tiskit. Mut tottakaihan mä voin. Mulla on ehkä jotain, mitä se niin kuin kaipaisi tähän päivään. Sitten ajattelee, että no mitä enemmän mulla on kaikki välineet, että jos mulla on vaikka auto, niin asiat hoituu helpommin. Jos en mä irrota sitä kontrollin tarvetta, niin sitten mä joudun itse stressaamaan siitä, että mä joudun itse hoitaa kaiken. Mutta eihän se ole loppupeleissä niin, ei se mene niin. Miettikää sellainen hetki, että koko maapallo, kaikki maapallon ihmiset, eläimet, tanssii yhtä aikaa. Tiettikö, mistä mä unelmoin sen lisäksi, että koko maapallo tanssii yhtä aikaa? Että kaikilla on riittävästi ruokaa saatavilla koko ajan. Meillä on vihannespeltoja pihoilla ja yllättävissäkin paikoissa, missä kasvaa yltäkylläisesti yrttejä, juureksia, hedelmäpuita, salaatteja, kaaleja, papuja, linssejä, kukkia. Kuinka mahtavaa se olisi? Kai te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. En meidän hullu voi olla sillä ajatuksella, että eikö se olisi aika hienoa, että kun ajattelee, että yhteen talouteen suunnilleen mahtuu yksi sauna Suomen maassa, niin mitä jos olisikin normaali, että yhteen talouteen, kattotaloa, kerrostalot ja muut, niin kuuluisikin niin sanotusti kuuluisi pelto, viljelyspalsta, minkä kokoisit tahansa. Että siinä olisi jokaiselle varaa viljellä sen verran kuin haluaa ja sit voisi silleen jakaa niitä tälleen.